Siis mä oon sitä mieltä, ihan oikeesti, että maailma muuttuu paremmaksi paikaksi. Silloin kun aletaan ymmärtää, että mitä se oikeesti tarkoittaa, että joku kantaa vauva kohdussa ja että synnyttää ja mitä se synnytys merkitsee ja mitä se postpartum aika merkitsee myöskin. Ei vaan sille äidille tai sille vauvalle, ei vaan sille perheelle, vaan koko yhteisölle ja koko maailmalle. Ja voisin myöskin jopa sillä tavalla sanoa, ja toki joku voi olla eri mieltä ja kaikki saa olla oma mieltä, mutta että jos kuvitellaan, että jokainen äiti, kun on synnyttänyt, sun äiti, sun isoäiti, mennään siihen asti vaan, että kun ne on ollut raskaana, ne on ollut kannustettu, että ne on saanut tukea, ne on saanut hoiva, ne on saanut rauhaa, turvaa. Ja samalla tavalla rauha ja turva ja hoiva synnytyksessä ja samalla tavalla sitten postpartumissa, että ne on saanut apua, jota ne pääsevät lepäämään. Ja nauttimaan ja nostamaan oksitosiin ja luonnollisesti. Ja kyllä tämä maailma olisi ihan eri paikka. Ja olen ihan varma siitä. Olen kätilönä nähnyt, että naiset jää niin kovin yksin ja siitä tulee monennäköistä ongelmaa imetyksen kanssa, parantumisen kanssa. Ja jotenkin ajatellaan, että pitäisi pärjätä siinä hetkessä yksin, kun on juuri syntynyt lapsen vanhemmaksi. Ja mä ajattelen, että okei, jotkut varmaan voi mennä ja vaan auttaa kaveriaan, mutta siinä on se iso riski, että jos sä et ole yhtään pohtinut sitä synnytyksen jälkeistä aikaa syvällisemmin tai perehtynyt vaikka vähän sen synnytystraumaan, maidon nousemisen ongelmiin sun muuhun, niin sä helposti ajattelet vaan sitä sun niin kuin omien silmien kautta tai sun omaa kokemusta, miten sä olisit halunnut. Ja se toinen on kuitenkin toinen ihminen. Ja myöskin niin kuin ihan siinä mielessä, että sä et hoivaa itseäsi, etkä sä paranna omia traumojasi sillä, että sä meet auttamaan toisia. Jos niin käy, niin fine. Mutta että lähtökohta on siitä synnyttäneestä perheestä ja sen perheen tarpeesta, sen perheen voimavaroista ja sen perheen haasteista. Ja silloin kun sä käyt sitä pidemmän aikaa prosessoimassa joiden, vaikka nyt tämän ryhmän kanssa, niin silloin sä oot enemmän kartalla siitä, mitä se toinen tarvii, kuin se mitä, mikä sun mielessä vaan on, mikä susta tuntuisi kivalta. Minusta on tärkeää myöskin, että annetaan semmoinen kaatava paketti niille naisille, jotka kokevat kutsumusta niin kuin tehdä tätä työtä muiden naisten hyväksi ja muiden perheen hyväksi ja tämän maailman hyväksi. Ja sen työn nimi on postpartum doula. Ja olen tosi kiitollinen, kuinka paljon se minun oman niin kuin yli 10 vuotta niin kuin biologiaopinnot, mitä mä oon tehnyt itsenäisesti, ovat ravinneet. Ja se, että yliopistossa opiskelin 2 vuotta anatomiaa ja fysiologiaa, niin ne on ollut niin kuin tosi tärkeitä, eikä se ole vienut koskaan pois. Se perinteisiin sielun palautustyötä, mitä mä voisin joskus tehdä jonkun kanssa. Ei se häiritse siitä päinvastoin. Se vaan ravitse siitä, se vahvistaa sen. Ne ovat voimavaroja. Että nyt on se aika, että yhdistetään voimat, eikä vaan asettauduta vastakaisesti. Että jo toki olen aika akka ja jotkut asiat ei vaan käy, mutta syvä luottamus siihen, että kenen kanssa mä teen töitä. Ja Anu Lampinen on sellainen, että minusta semmoinen valaistunut kätilö, että osaa olla hyvin, hyvin näppärästi pimeässäkin, niin sitten hyvä.
että sitten tuntuu, että siitä tulee just se tiede, joka palvelee kokonaisvaltaisesti sielua myöten naisia, perheitä ja yhteiskuntaa. No niin, me tässä Kapin kanssa mietittiin, että mikä se on se ydin, mitä sä sitten saat, tai mitä asioita saat, kun oot tällä meidän kurssilla käynyt. Ja no ensinnäkin, kun ollaan tämmöisiä jalat maassa ihmisiä, niin työkaluja. Että todella saa työkaluja toisen auttamiseen, ja mä ajattelen myöskin semmoisissa hyvin koskettavissa asioissa työkaluja kannatella itseään niin, että pystyy kannattelemaan toista, vaikka olisi ollut vaikka jotain ikäviä asioita. Ja siihenhän tarvii myöskin, että niin kuin on sitä riittävästi tietoa, mitä voi olla, mitä voi tapahtua. Jos näin kätilötermiin ajattelen sitä fysiologiaa, sitä miten yleensä menee, tai sitä patologiaa, että mitä menee pieleen ja tai niin kuin, että mitä on mennyt ehkä silleen, että se on niin kuin trauman paikka, ja mitä sille sitten taas voi tehdä, tai miten se ilmenee, milloin olla ne silkkihansikkaat kädessä, ettei vaan niin kuin yritä toista lohduttaa semmoisella asialla tai semmoisella tyylillä, mikä voi toista rikkoa lisää. Et sillä lailla tämmöistä niin kuin jopa trauma-informoitua, jos tämmöistä sanaa käyttää. Ja sitten kun on sitä tietämistä, niin sitä myötä tulee sitä ymmärrystä sitä asiaa kohtaan ja varmuutta siihen vaativaankin tukemisen rooliin, joka sitten postpartum-doulalle lankeaa siinä intiimissä hetkessä, kun hän on perheen kanssa. Ja sitten kun on sitä tietoa ja työkaluja, ymmärrystä ja varmuutta, niin sitä kautta sitten ehkä löytää paremmin niitä intuitiivisia keinoja, että mikä tässä hetkessä voisi olla paras lähestymiskeino tai paras työkalu auttaa tätä perhettä eteenpäin tai sitä synnyttänyttä eteenpäin siinä, mihin hän sitten jääkään. Tai jo pelkästään, että ymmärtää sen, kuinka auki ihminen on fyysisesti ja henkisesti ne ensimmäiset postpartum 40 päivää. Että kuinka siihen tarvii vaan sitä rakkautta ja tukea ja lämpöä ensisijaisesti. Mutta sitäkin niin, että toinen todella kokee olemassa turvallisissa käsissä, eikä tarvitse suorittaa sitten siinä hetkessä jotakin äitiyttä sille doulalle.